En tiedä oikein millä aloittaisin, mutta aloitan antamalla ruusun. Tässä olisi varmaan niin kuin alkuun tarkoitus vähän selittää. Ja tämä varmaan kertoo myös lisää ensimmäisen videon tavoin musta. Mun tarkoitus oli postaa joka keskiviikko uusi video ja näinhän ei nyt sitten tapahtunut. Selityksenä sanon ihan suoraan, että on ollut niin paljon töitä. Nyt se on tässä. Ja kuten lupailin, niin tämä video tulee kertoa aika pitkälti tuosta viime viikon sunnuntain kohokohdasta, nimittäin itsenäisyyspäivän juhlista ja linnan juhlista. Hei! Moi, mä täältä mun vesipullo. Mikäs meillä on tunnelma pappa täällä linnassa? Juttuhan meni siis sillä tavalla, että mun isoisä on sotainvaliidi. Pappa otti yhteyttä, soitti, lähetkö itsenäisyyspäivän juhliin ja mä sanoin, että ok. Ja hauskintahan tässä oli se, että samaan aikaan, kun mä sanoin se ok, mun mielestä tuli sillä, että damn. Tää on muuten ensimmäinen kerta koskaan mä laitan mekon päälle. Mä olin Roosanauha-kampanjassa, annoin kasvoni Katri Niskasen näille Roosanauha-tuotteille, joten mä ajattelin, että no, Katri on ihan sairaan hyvä tyyppi. Ei varmaan tee niinku tyylillisesti muin juttui, mutta mä tiedän, että se on ammattilainen ja se on niinku helposti lähestyttävä, joten mä otin yhteyttä Katriin ja sanoin, että apua, tää on tilanne, tee jotain, ja Katri teki. Kyllä sä voit Katri ihan suoraan sanoa, jos sä haluut sun niinku seuraavan season niinku tehdä mulle. Se on tää 160 senttinen. Telkkarissahan näkee vaan se kättely, sitten tanssit ja vähän sitä, että ihmiset muka olevinaan siellä on jotenkin sosiaalisia. Totuus on kuitenkin se, että eka sinne mennään sisään. 10-20 minuuttia odotat sitä, että sun sisääntulo alkaa. Sitten se kohta, mitä telkkarista näkee, niin on se oviaukko, mistä ihmiset tulee, että sieltä alkaa lähestyä tuttuja naamoja. Sitten siinä on se pieni matka siihen presidenttipariin. Et se matka on todellisuudessa siis yli 3 askelta. Mä luulin, että on etiketin mukaista sanoa, että hyvää itsenäisyyspäivää. Varsinkin, koska presidenttipari, niin Haukio kuin Sauli Niinistökin, niin molemmat sanoi, että hyvää itsenäisyyspäivää. Mutta siihen olisi kuulunut vastata Laura Haimila. En vaatteillani rikkonut etikettiä, mutta rikoin etikettiä omalla puheellani, koska minä toivotin hyvää itsenäisyyspäivää. Irma! Mä olin sanomassa sitä, että siinä oli... Että siinä oli hauskinta se, että kun sut ahdataan sinne, sä ajattelet, että no nyt mä lähden kuule tutustumaan kaiken maailman poliitikkoihin. Ja näinhän mä sitten lähdin. Mutta siis siellä on kaikki mielenkiintoiset hahmot on median käsittelyssä. Eli sä et oikeasti edes pääse niin kuin sillä kunnolla. Siinä oli mielipide mun selostuksesta. Sä et edes pääse siellä juttelemaan niiden mielenkiintoisten hahmojen kanssa, koska ne on median ympäröimänä, ne tekee pelkästään haastatteluit siellä. Siis se oli juhlava, kaikki näytti ihanilta, siellä oli sairaan mielenkiintoisia tyyppejä, mutta siellä ei oikein ole mitään tekemistä. Mut sit mä menin jatkoille. Ja siellä oli tekemistä. Joten torta po torta. Ihan hyvät bileet, en valita. Ikimuistoisin kokemus varmasti ikinä. Tulee sillä niin kuin palakurkkuun, kun mä mietin, että minkälainen toi kokemus oli ja mitä mä oon päässyt kokemaan. Koska siis faktahan on se, että omilla meriteillä mä en tule koskaan linnaan kutsua saamaan. Subscribe ja follow. Siinä on päivän sanat.